pienen hiljaisuuden jälkeen tältä puoliympyrän kiertää vlogista. On kilpailukausi 2020 käsitelty ja on käännetty jo katsetta kohti vuoteen 2021, niin mä ajattelin tällä videolla käydä läpi, että minkälainen se mun kilpailukausi 2020 oli ja minkälaisen ajatuksen vuoteen 2021 ja myöskin pikkasen sivuan, että mitä kaikkea mä aion tässä ylimenokaudella syksyn 2020 aikana tehdä. Niin kuin näkyy, niin syksy on tullut ja kelit sen mukana sitten mennyt pikkasen tämmöiseksi hämäriksi ja auringonvalo on vähentynyt, niin tämä syksyharjoittelu tuo omat haasteensa siihen tekemiseen. Ensinnäkin tulee kylmä, joutuu pikkasen enemmän panostamaan siihen pukeutumiseen, että on lämmin radalla. Ja sitten toisaalta se ampumalasien valinta on tärkeässä roolissa, että pystyy yleensäkin näkemään yhtään mitään tuolla ampumaradalla. Mä aion tässä syksyn mittaan käydä radalla sillä tavalla, että pääsisin käymään sen 3-4 kertaa viikossa ja sitten mä pidän tässä syksyllä 2 kappaletta semmosia 2 viikon taukoja. Pikkasen kevennän sitä harjoittelua ja saan niinku sillä nälkää ja toisaalta ropalle vähän sen lisää elpymisaikaa tuosta kohtuu rankasta kilpailukaudesta. Se sateisissa fiiliksissä täällä reenaillaan, mutta syksyllä mulla idea tässä reenaamisessa on se, että ylläpidetään sitä ampumataitoa, mikä kesällä on löydetty ja se tatsi, mikä on löydetty. Ei lähdetä tekemään mitään älyttömyyksiä. Reenataan kelien salliessa ja pyritään pitää 2 semmoista taukoa. Mä pidän 2 kappaletta 2-3 viikon taukoa ja ensimmäinen tauko on nyt pidetty ja nyt mä aion tässä muutaman viikon ajan reenata ja sitten taas pitää pienen tauon ennen kuin alkaa se kunnon reenaaminen tuossa tammikuussa kohti ensi kautta. Kisakaus 2020 oli sillä tavalla hyvin erikoinen, että mä läksin siihen vuoteen tosi kovin panostuksin töistä virkavapaalla ja läksin tuossa vuoden alussa Espanjaan harjoittelemaan ja valmistautumaan kovaa ulkomaan kauteen. Ja sainkin tosi hyvät harjoittelut tehtyä Espanjan leirityksessä. Ja sitten alkoi kilpailukausi. Ensimmäinen kilpailu meni kohtuu hyvin, mutta sitten sairastuminen söi siitä kilpailun lopusta vähän sen tulosta ja jouduin pettymään ensimmäisessä kilpailussa. Ja olikin oikeastaan se mun alkukaus ensimmäiset 2 kuukautta ennen kuin nämä koronahommat tuli, niin olikin pelkästään sairastelua, että mä harjoittelin paljon, matkustelin paljon, jälkikäteen ajateltuna molempia liian paljon, liian vähän oli lepoa, alkukaus meni penkin alle suoraan sanottuna, hävettävän huonosta tuli ammuttua alkukauden kilpailuissa. Sitten kun tuli koronatauko, niin siinä ehti parin viikon ajan miettiä sitä tekemistä ja aloin panostaa paljon kuivaharjoitteluun, koska mä tiesin, että se aseen nostaminen on meikäläisen ampumisessa aina ollut jonkunlainen ongelma. Ja mä panostin ihan hirvittävän paljon maalis-huhtikuun aikana kuivanostoihin ja sitä kautta sain varmuutta sitten aseen nostoon loppukaudelle. Mä myös nostin mun fyysisen harjoittelun määrää ja vähensin ampumaharjoittelua ensi alkuun, kunnes sitten toukokuussa otettiin oikein kunnon spurtti ampumareenin suhteen. Ja oltiinkin aika hyvin valmiita, kun kotimaan kisakaus pääsi sitten koronatauon jälkeen kesäkuun ensimmäinen viikonloppu starttaamaan. Kotimaan kisakausi olikin sitten erittäin hyvä. Ei voi sanoa, että täydellinen, koska ei tullut voitettua kaikkia kisoja, mutta 8 kilpailua starttasin ja voittoja tuli 4 kappaletta. Ammuin
124 oman uuden ennätyksen, oli myös kauden paras kotimainen tulos. Sen lisäksi finaalissa ammuin myös oman ennätykseni 59. Ja se sivuaa Suomen ennätystä. Ja tällaisia 59 tuloksia ei kauden aikana kukaan muu iltana kuin minä ja Kalliosen Eetu. Meillä oli Kalliosen Eetun kanssa lähestulkoon väri suora ennen viimeistä Nasta-GP:tä, että me oltiin Eetun kanssa voitettu kaikki kotimaan 2020 kilpailut, mutta viimeisessä Nasta-GP:ssä sitten meikäläinen hävisi tolle Viron Reinu Vellestelle, niin saatiin näihin kotimaan GP-kisoihinkin sitten kolmas voittaja männäkaudelle. Tosissaan 8 kilpailua läksin kesän kotimaan kaudella. 4 voittoa, 3 kertaa toinen ja kerran 4. Paras tulos 124, 6 kertaa 120 plus tulos ja sitten ne 2 huonompaa kilpailua oli molemmat 119. Finaalituloksia löytyy 5-9, 5-8, 5-7. Eli kyllä se hyvä vuosi oli ja kruununa kaikelle kolmas Suomen mestaruus uralleni, mikä tietysti oli se tämän koronakauden päätavoite, minkä silloin maaliskuun lopulla itselleni asetin. Voinkin siis sanoa, että kohtuu tyytyväinen on kauteen, mitä tapahtui maaliskuun puolivälistä eteenpäin. Tietysti harmillista tämä korona-asia, mutta siihen ei voida vaikuttaa, täytyy vaan sopeutua. Ja mä sopeudunkin sillä tavalla, että panostin kotimaan kisoihin ja panostin harjoitteluun kohti tulevaisuutta. Ja hyvinhän siinä sitten loppujen lopuksi kävi. Saatiin hyvää eteenpäin menemistä ja ennätykset parani ja tuli niitä voittoja. Voittojen takia tätä urheilua kuitenkin meikäläisen mielestä tehdään, että se on se voittaminen ja sitä kautta tuleva hyvän olon tunne, niin se on se ykkösasia, mitä meikäläinen ainakin tältä urheilulta metsästää. Ensi kauteen nyt sitten lähdetään niillä ajatuksilla, että tavoitellaan Tokion olympialaisiin pääsyä ja katsotaan, että mitä se matka tuo tullessaan. Mulla on ihan täyspanostus ensi vuoteen, niin kuin tähänkin vuoteen. Aion olla virkavapaalla olympialaisten yli ja katsotaan, että minkälaisiin kilpailuihin tässä pääsee ampumaan ja ensinnäkin miltä kilpailuja pystytään järjestämään. Ja toivotaan, että tämä meidän maailma elpyisi tästä koronasta ja sitä kautta tulisi näitä positiivisia asioita lisää tähän elämään, kuten tämä haulikkoammunta kilpaileminen. Haluan kiittää teitä seuraajia hirvittävän paljon. Tämä on ollut mulle hyvin positiivinen yllätys, miten paljon mun videot on katsottu ja on saanut paljon positiivista kommenttia. Kiitos paljon siitä. Tämä puoliympyrän kiertäjä tällä erää päättyy tähän jaksoon ja katsotaan, että saataisiko mä ensi kaudelle jonkunlainen toisen niminen formaatti sitten tulille. Ja kyllä mä jotain aion täällä mun YouTube-kanavalla jatkossakin julkaista, mutta tää 2020 kausi kun oli tässä, niin tää puoliympyrän kiertäjä on luonnollista ainakin tältä erää päättää tähän. Kiitos paljon vielä mun yhteistyökumppaneille, perheelle, kaikille, ketkä tässä mun urheilutoiminnassa on mukana, että ovat olleet mahdollistamassa aivan loistavan 2020 kauden. Tästä kaudesta otetaan opit talteen ja mennään eteenpäin. Toivotan sulle sinne ruudun toiselle puolelle terveyttä ja toivottavasti ensi kaudella tavataan puoliympyrällä tai sitten jossain muussa yhteydessä. Kaikkea hyvää. Se on moro.